Tervetuloa taas Päijät-Soten viikoittaiseen koronavarttiin. Käydään läpi tätä epidemiatilannetta meidän alueella ja myös tätä rokotusten etenemistä. Minulla on tässä linjoilla kanssani Päijät-Soten johtajaylilääkäri Tuoma Nieminen ja Päijät-Soten infektioylilääkäri Ville Lehtinen. Ja Tuoma Nieminen aloittaa, ole hyvä. No niin, kiitoksia ja tervehdys jälleen kaikille. Meidän alueella tämä epidemia, joka nyt sitten tässä toukokuussa jonkin verran kiihtyi, niin se on jatkunut jokseenkin näitä viimeisen parin viikon tasojansa. Että valitettavasti vielä ei voi sanoa, että olisi mitenkään selvästi luvut kääntyneet laskuun. Tässä on viimeisen parin kuukauden ajalta aina palkki kutakin päivää kohden niin, että siinä on se edeltävän 7 vuorokauden summa positiivisista tapauksista. Ja tässä on viimeiset pari viikkoa menty aika lailla tasaisilla luvuilla. Ei ihan maksimaalisilla, mutta näillä tasaisilla ei selvää laskua siis kuitenkaan. Ja tuossa sinisellä viivalla on positiivisuusaste, joka on nyt selvästi matalampi kuin mitä se oli tuossa maalis-huhtikuussa, mutta kuitenkin tuommoista 3% luokkaa, eli tarpeettoman korkeata on siinä kyllä. Kuten olemme hyvin paljon sitä viestineet, niin sairaalahoidossahan meillä on ollut viime viikkoina aivan ennätysmäärät potilaita, ja etenkin tehohoitoon joutuneiden osuus on ollut aivan niin kuin suhteettoman korkea. Sittenhän me olemme paljon pohtineet tietenkin, että mistä se johtuu, että vaikka meidän tapausmäärät sieltä huhtikuulta nousivat kuitenkin vain luokkaa 25%, niin tässä näette palkistoissa näiden palkin yhteiskorkeutena sitten sairaalahoidossa olevien potilaiden määrän, niin se tosiaan niin kuin kolmin jopa nelinkertaistui tässä vastaavalla jaksolla. Ja sitten vielä oli se ilmiö, että meillä on ollut aika tavalla kertaalleen rokotettuja, jotka ovat sairaalahoitoa tarvinneen infektion saaneet, niin kokonaisuus tällä toki mietitytti. Kaikkein todennäköisintä nyt sille, että miksi näin paljon sairaalaa joutui, on se, että nämä luvut kokonaisuudessaan ovat kuitenkin suhteellisen pieniä ja tämmöistä pienten lukujen tanssahtelua sitten tässä on ja voi sitten käydä tällä tavalla hyvin ylhäälläkin. Toki olemme myös sitten pyytäneet THL vielä varmistamaan segmentoimalla näiden potilaiden virusten genomia niin, että kyseessä olisi kuitenkin se virus, joka on sitä brittimutaatiota. Se on se tavallisin mutaatio melkein ainoa meidän alueella ollut ja että ei olisi kyse muusta, mutta me emme ole vielä niihin vastauksia saaneet. Ja nythän uutena asiana on se, että meillä tässä keskussairaalassakin on yhdellä osastolla, sisätautiosastolla koronaepidemiaa. Siellä on 3 positiivista tapausta todettu ja tietenkin siitä seuraa aika paljon sitten muutoksia meidän toimintaamme, koska käytännössä siihen osastolle ei voida potilaita nyt ottaa ja toisaalta meillä on teho-osastollakin nyt kovasti potilaita, koska meillä on tosiaan koko ajan myös kaikki muut kuin koronapotilaat hoidettavana. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että nyt ensi viikon ajaksi tästä eteenpäin, siis ensi viikon loppuun, meidän normaalia toimintaa sairaalassa on paljon jouduttu supistamaan etenkin leikkauksiin liittyen ja jouduttu siirtämään myös leikkauksia näistä sitten potilaisiin otetaan myös yhteyttä. Se, että tämä tilanne ei ole vielä lähtenyt parantumaan, niin kyllähän se valitettavasti vaikuttaa siihen, että emme ole myöskään voineet sitten nähdä mahdolliseksi, että suositukset ja rajoitukset meidän alueella olisivat vielä lieventymässä. Kesäkuun puoliväliin mennessä ainakin on vielä sitten hyvin tiukkojakin kokoontumisrajoituksia. Tällä hetkellä se on 6, kesäkuun alusta se on 10. Ja kyllä tietyllä tapaa tätä tällaisten kokoontumisten merkitystä konkretisoi se, että jos ajatellaan niitä tartuntoja, jotka olisivat vältettävissä, niin niitä tulee edelleen kovin paljon kyllä tällaisten niin kuin tuttavien sukulaisten tapaamisissa. Ja uutisista olemme lukeneet myös, että viikonloppuna on ollut
Lahden satamassa kovasti väkeä ja kyllä sekin nyt jo valitettavasti näkyy sitten meidän koronatilastoissa. Eli kyllä me sillä tavalla ihan oikeista asioista tässä aina sitten niin kuin puhumme ja muistutamme siitä, että tämä vaatisi meiltä kaikilta vielä malttia niin, että saisimme sitten sitä kesäkuun loppupuolta ja myöhempää kesää kuitenkin vielä hyvin vapautettua, mitä tulee tällaisiin suosituksiin. Paljon on puhuttu siitä, että vuodenaikaisvaihtelu auttaa tässä koronaepidemian hallinnassa ja se varmaan kyllä pitää edelleenkin paikkansa, mutta se käsityshän on virheellinen, että kesä poistaisi, että kesä sinänsä poistaisi tämän koronavirusepidemian. Se on yksi tekijä, tämä kesän tuleminen ja kyllä nämä keväiset rajoitukset ovat siinä kesän näiltä osin onnistumisessa hyvin merkittävä tekijä. Rokotukset meillä etenee oikein hyvin kokonaisuutena ja Ville kertoo siitä enemmän. Kiitos. Kyllä, niin kuin tästä graafista nähdään, niin lähestymme jo 50% aikuisväestöstä, yli 16-vuotiaista väestöstä, jotka ovat saaneet jo vähintään ensimmäisen rokotuksen. Ja nyt kun olemme saaneet muutaman viikon aikana näitä lisäannoksia tämän huonon tilanteemme vuoksi, niin tämä on edelleen niin kuin meitä vielä vauhdittaa tässä. Käytännössä nyt käytämme siis näitä Pfizerin ja Modernan mRNA-rokotteita, jotka ovat hyvin samankaltaisia. Niiden teho on käytännössä aivan identtinen ja samoin myöskin haittavaikutusprofiili on käytännössä hyvin samanlainen. Ja nämä tulevat olemaan meidän ne rokotteet, joilla me tulemme rokottamaan. Rokotukset ovat edenneet hyvin iäkkäissä, että jo yli 60-vuotiaissakin on jo päästään tuonne yli 70%, ja 50-vuotiaistakin ollaan jo yli 50%. 40-vuotiaille ajanvaraus avautui nytten. Kehottaisin siinä kuitenkin malttia, että koko ajan kun rokotuksia aikoja vapautetaan, niin niitä rokotteita on kuitenkin rajallinen määrä, että joutuu hieman niitä odottamaan, mutta että koko ajan niitä viikoittain aikoja tulee lisää sitä mukaan, kun saamme rokotteita, että kärsivällisyyttä vielä hieman, kyllä nämä rokotukset nyt vauhdilla etenevät. Tällä hetkellä tulemme saamaan noin 10 000 rokotetta per viikko tuonne kesäkuun puoleen väliin ja sen jälkeen sitten hieman enemmän lähelle 15 000 rokoteannosta per viikko. Rokotteesta muistuttaisin vielä sen, että se toisen annoksen ajankohta olisi hyvä pitää siinä annetussa, että sitä ei lähdettäisi muuttamaan kovin heppoisista syistä, esimerkiksi sen takia, että on mökillä. Me saamme koko ajan THL:ltä rokotteita sen allokaation mukaisesti, miten olemme antaneet niitä ensimmäisiä rokoteannoksia ja sitä mukaan suunnittelemme myös ne toiset annokset. Että toivoisin, että tämä koronarokote nähdään tällaisena kertaluontoisena satsauksena, jonka takia kannattaa mökiltäkin lähteä tänne hakemaan se rokote, vaikka se vähän lomaa keskeyttääkin. Niin kuin oli äsken puhetta sitä rokotusten suojatehosta, me tiedämme tutkimuksista, että tämä jo ensimmäinen rokotus antaa suojaa sitä vakavaa tautia vastaan, mutta se ei ole 100%. Ja tällä hetkellä nämä ohjeet turvaväleistä ja myös näistä kokoontumisrajoituksista ja muista koskevat niin rokotettuja kuin rokottamattomiakin. Ja oikeastaan rokotusten paras suoja saadaan vasta siinä vaiheessa, kun me saamme rokotettua kahdella rokotteella riittävän suuren määrän väestöstä, että pääsemme sinne niin sanottuun laumaimmuniteettiin tämän rokotussuojan myötä. Ja silloin vasta päästään niin kuin turvallisemmin avaamaan ja vapauttamaan näitä rajoituksia. Näiden suhteen vielä malttia. Kiitos. Kiitos. Ja tässä oli tämän viikon koronavartti. Jatkamme taas ensi viikolla. Kiitos seuraamisesta.